Joo, siellähän on aamu valjennut merikarvialla ja kuka se tiellä? Siellähän on, siellähän on tutun näköinen mies. Pistetään vähän jokivehkeitä kuntoon. Tänään tosiaan niin Mikäs on niinku ohjelma tänne? Kauppiaat testaa kolmea eri, että yksi porukka menee järvelle kerrallaan, yksi porukka merelle ja yksi porukka joelle. Kyllä. Eli kun meillä jälleenmyyjä tulee EU-merille, oppii jokaisesta kalastustyylistä ja tekniikasta kaikkea. Monipuolisesti käydään tuotteet läpi ja yritetään pitää mukava päivä. Me ei koskaan jälleenmyyjille luvattu isoja saaliita. Ahti päättää sen, mutta niin paljon tehdään töitä, että kaikki viihtyy ja iso kalaakin voitais saada. Että joka kerta on metri ylittynyt ja tällä reissulla se voi olla ensimmäinen, että ei tuukkaan, mutta ihan sairaan mukavaa fiilistä yritetään niin pitää. Kyllä, merelle lähettää ensimmäisenä myöjä. No se tässä vähän pelottaa, kun sä oot viimeksi ollut viime syksynä metririkki, keväällä olitte veneessä metririkki. Kyllä. Ja nyt se ahti on semmoinen kaveri, että se pistää koko sen kalaoppaan nöyräksi, niin se voi olla tänään, että veneessä käy 32-senttinen hauki, mutta onhan meillä silti mukavaa. On. Ei sinä mitään, lähdetään koettelemaan ja katsotaan mitä päivä tuupi tullessa. Juuri näin, ja pistetään info ja video kuvataan reissulta joka tapauksessa. Kyllä. Ja saatetaan joku live-lähetyskin tehdä. Kyllä. Tehdä sieltä sitten. Mutta toi iltapäivä on sulla järvellä, kuhahomma ja sitten muut vapaat, niin sähän heität joella. Et lauantaina suurin taimen 85 senttiä ja noin 8 kiloinen merikarvia joesta. Eli isoon taimeneen on mahdollisuus sekä sitten on kirjolohto. Ja merikarvit, eikö se ollut Olli, että tässä joessa sai, vaikka taimen on raahotettu, niin tässä oli lupa taimenta? Kyllä vain. Eli merikarvialla on erikoislupa, missä taimentajan lohta saa syksyllä rauhoituksen jälkeenkin pyytää. Ne pitää vapauttaa takaisin. Eli syytähän on se, että me ympäri vuoden kalastamme kirjolohta. Ja joskus sitten se taimen tai lohi käy siihen koukkuun rauhoituksen jälkeen, niin me saamme sen pyytää, mutta päästetään sitten takaisin, niin ne pääsee jatkaa kutua. Kyllä. Ja yksi haara koukkua väkäsetöntä suositellaan silloin syysajan kalastuksessa. Se on helppo sitten vapauttaa. Kyllä. Ei muuta kuin näihin kuviin. Mutta millä tunnelmilla pottu on liikenteessä? No ei, hyvillä mieli, että tänne on mukava aina tulla ja se on toinen reissu tälle vuotta ja aina on hyvät muistot ollut. No niin, lämpimästi tervetuloa ja jatketaan tästä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneihin. Olli, sulla on se uusi GoPro näköjään mukana. Tää on tää GoPro Black 7 Super Hero. Ja tässä on semmonen se ottaa niinku kulman takaakin kuva. Joo, siinä on tuo antenni, niin tällä ottaa signaali sitten, siinä on samassa kaikuluotta. Se on säädettävä ja sitten siinä on semmoinen etuus, että se tuplaa kalan paino.